Tervetuloa taas säätämän pariin. Tällä kertaa tehdään vähän niin kuin tilaustyö, koska mua pyydettiin asentamaan tämmönen 2600 RGB, eli Atari VCS:n videomodi, jolla se saadaan tuottamaan RGB-kuvaa. Ja periaate on vähän samanlainen kuin tuossa siinä N64 RGB:ssä, jonka asensin, ja tekijäkin on sama, australialainen Tim Worthington. Tässä mä nyt puran tätä systeemiä, koska tähän oli itse asiassa tehty aikaisemmin komposiittivideolähtö, mutta se kuvanlaatu ei ollut kauhean kummonen ja piti käyttää tuolla Assemblyssä tätä demojen näyttämisen tätä konetta, niin sillä sitten rupesin tekemään. Ensin pitää vähän tehdä tilaa tuohon sen takia, että se 2600 RGB on semmoinen kokonainen piirilevy, ja jos sen laittaa tuohon suoraan paikalleen, niin se muutamaan komponenttiin ottaa kiinni. Siinä on tuommoinen joku näköinen kela ja sitten on oskillaattori, ja otin sen kelan pois, sitä ei tarvitse laittaa takaisin, jos ei tarvitse sitä RF-lähtöä enää, enkä tarvitse sitä, koska toi korvaa sen kokonaan ja ei ole enää moisia telkkareita käytössä missään. Mutta toi oskillaattori on siis kello, signaali, ja se pitää laittaa takaisin. Mutta piti jatkaa niitä jalkoja, että mä saan sen niin kuin tasaiseksi tuohon empalle, niin silloin se ei tökkää sinne pohjaan kiinni. Ja semmoiset pienet jatkopalat nyt sitten nyhersin siihen. Totta kai se vaan voinut vaihtaa toiseen kellopiiriin, mutta olisi pitänyt etsiä täsmälleen samanlainen. Ja ei ollut nyt semmoista, jos olisi kestänyt kauan saada, niin tämäkin ratkaisu kyllä toimii. Ja sitten rupesin katselemaan, että mitä se levy tulee paikalleen. Sovittelin sitä ja sitten tuossa on tuommoinen yksi konkka pystyssä. Koitin sitä vähän kääntää ja nyt nyppään sitten tuon irti kannastaan tuon TIAan, eli Television Interface Adapterin, ja se on se, mitä toi lukee, toi RGB, ja tekee siitä ne kuvat sitten niin kuin reaaliajassa lähestulkoon, että se ei aiheuta mitään viivettä, se RGB-signaalin generointi. Ja se tehdään niin tosiaan, että tuohon sen kantaan laitetaan toi piirilevy, ja sitten se TIA laitetaan siihen piirilevylle, jolloin se on edelleen niin kuin sähköisessä kontaktissa, mutta sitten päästään välistä lukemaan se signaali. Ja tässä oli nyt, pääsin sikäli helpolla tämän empan kanssa, että se oli valmiiksi kannalla se TIA. Mä oon tehnyt aikaisemmin sellaisen NTSC-koneen, jossa se ei ollut, ja sitten joutui juottamaan irti sieltä, ja se oli vähän työlästä. Plus sitten, että joutui juottamaan kaksi kantaa, ja se oli aikamoinen sohellus. Mutta nyt mä huomasin, että se yksi konkka, minkä sanoinkin tuossa, niin se ei itse asiassa mahu oleen siinä millään, eikä se, ne jalat ei vaan tuu tarpeeksi pitkälle ulos, niin kaivoin sitten samanarvoisen kondensaattorin tuolta varaosapussista ja vaihdan sen niin, että saan sen siihen littanaksi. Niin, tämä helpottaa. Sitten huomasin, että mulla olisi sivuleikkureita, niin piti taivuttelemalla noi johdot katkaista, mutta nyt päästiin sitten noita piikkirimoja juottamaan tuohon noin. Pitää siis laittaa näin, että se tulee suoraan sinne. Tämä toimitetaan ihan lättänä pakettina, koska se tulee silloin kirjeenä paljon edullisemmin ja helpommin perille. Ja sitten seuraavaksi pannaan tuommoinen 7 johdon ryhmä tuonne kulmaan. Ja ne ei ole vielä niitä videosignaaleita, vaan ne on semmoiset kontrollisignaalit. Eli sillä voi sitten niin kuin joystickiin laitetaan yksi nappi lisää, ja sillä joystickin napilla voi sitten vaihtaa palettia ja säätää sitä. Sitten kun se on päällä, se ei ole itse asiassa välttämätön tämän kannalta. Mä en siihen toiseen koneeseen, minkä mä oon tehnyt, niin mä en laittanut ollenkaan kiinni, koska tuntuu, että en mä tarvi niitä, ja se oli niin kuin silloisilla taidoilla tuntui vaikealta, mutta pikkusen on juotoskyvyt kehittynyt, niin mä ajattelin, että eiköhän tuon saa paikalle, ja saihan sen. Vähän tuossa vielä olin ylitarkkakin, ja fiksailin sitä sitten vielä tuon piikin avulla. Mutta ihan nätisti se sinne meni, kun vähän aikaan nyhersi. Ja sitten tuonne toiselle puolelle tulee tuommoinen pieni EEPROM-kanta, ja siihen tulee sitten myöskin piiri, missä on se softa. Se tökkästään tuohon sitten kiinni. Ja nyt sitten päästään lopulta siihen, että pannaan se TIAan uusi kanta tuohon kortille. Ja ensin noin kannattaa kulmista laittaa, että se pysyy kiinni, ja sitten juottelee. Siinähän niitä pinnejä nyt on 40, että saa jonkun aikaa tehdä. Niin paljon huomasin, on tehnyt, tullut näitä juotoshommia tehty, että
rupeaa toi loppumaan toi tinaa pikkuhiljaa, pitää ostaa sitä lisää. No nyt se sitten painetaan tuohon kakuksi, ja nyt se meni tosi tiukasti. Tämä oli just ongelma siinä edellisessä, että se ei, sitä ei oikein tahtonut saada, mutta tuohon se istui kyllä todella hyvin. Sitten mä rupean katsomaan noita signaalikaapeleita varsinaisia. Mulla on tuommoista jostakin Wishistä ostettua johdinnippua, joka on tosi hyvä sikäli, että se oli halpaa, ja se on värikoodattu, eli on niin kuin saa ne eri signaalit helposti niihin väreihin. Huono puoli on se, että se oli aavistuksen liian lyhyt, että mä olisin ehkä tykännyt 5 tai 10 lisäsentistä, mutta kyllä se nyt tuollakin onnistuu. Totesin, että kyllä mä siinä paikan löydän tuosta jostain, mihin mä saan sen. Joten sillä nyt sitten tehdään, ja tämä on sinällään melko yksinkertaisena, on varsin isot nuo padit, mihin se juotetaan. Et jos ei ole tottunut juottaja, niin ei kannata noita kontrollipädejä edes yrittää vakavissaan, jos tuntuu, että ne ei mene, koska ei sinä menetä hirveästi, jos ei niitä laita. Se laite toimii ilmankin sitä, mutta kun aloitin, niin tein. Ja tuosta sitten tehdään paitsi videosignaalit, niin myös audio, joka menee oikein hienoon stereoliittimeen, vaikka ei tässä tietenkään mitään stereoääniä ole. Mutta onpa sitten kumminkin speksattuna sekin. Ja tuolla toisessa päässä on se tuollainen pikkuinen kortti, mihin se tulee sitten kiinni. Sitä ei vielä juoteta siihen liittimeen, koska idea on siis se, että se liitin tökätään läpi siitä kuoresta, ja sitten juotetaan sinne alaosaan, ja se tulee paljon tukevammin kiinni. Niin. Ja sitten siinä on myös se, että kun se on siinä kotelossa kiinni, niin sitten on paljon vaikeampi liikutella enää yhtään mitään, niin sen takia kannattaa juottaa se ensin tuommoiseen korttiin. Ja tässä on mahdollista tehdä muitakin, se pystyy myös tekemään niin, että tulee S-videoa tai muuta, mutta mä halusin RGBtä, niin mä tietenkin tein sitten sen. Ja tuossa sitten vielä toi audioliitinkin. Siinä ei mitään isoja ongelmia ollut tällä kertaa. Että tässä eniten aikaa meni siihen alkunysväykseen, että kattelin te komponenttien paikkoja siellä emolevyllä. Ja vähän fiksaili, että sai asenneltua. Sitten seuraavana päivänä piti käydä hakemassa uudet sivuleikkurit, koska mä en todellakaan löytänyt niitä, jotka mä olin ostanut Akihabarasta itse asiassa. Se on vähän samanlaisessa tilanteessa, että ei hitto, että mulla ei ole, niin pitää jostain juosta hakemaan. Ne olin Tokiossa silloin. Ja nyt sitten laitan ne tosiaan ne kontrollipiuhat tonne. Niistä menee 2 niin kuin ton emon yläpuolelle ja sitten loput sinne alapuolelle. Tässä oli vähän puutetta tuossa dokumentaatiossa, että siinä ei niin kuin näytetty oikeasti niitä tarkkoja johtojen paikkoja, sanottiin vaan niin kuin signaalien nimet, ja mä vähän oikasin sillä tavalla, että mä katsoin, minkä värisiä kaapeleita ne oli tuossa kuvassa, ja sitten katsoin noiden kaapeleiden värejä, ja sitten seurasin vaan sitä. Oletettavasti ne on sinne päin, ja kun toi ei tosiaan ole sillä lailla fataalia, että ne on sitten vaan niin kuin ennäs väärässä suunnassa se signaali, jos se nyt on väärin, mutta kyllä se nyt tuli samalla tavalla. Siis pannaan tuonne ohjainportin selkäpuolelle. Ja tuommoisen ohuen piuhan juottaminen, niin sitä täytyy tehdä käytännössä niin, että laittaa siihen pikkusen tinaa, ettei sitten lähdetä sojottamaan niitä irtopiikkejä mihinkään muualle. Muuten ihan perushommaa. Ja katsoa sitten, ettei mene vahingossa oikosuljet toisiaan, eikä mitään muutakaan tuolla empalla. Näin vanhojen laitteiden kanssa on kuitenkin yleensä helppoa sikäli, että siellä emolevyllä on tilaa, että toi onkin sitten paljon ahtaampi toi RGB-kortti. Sitten pitää ottaa toi vanha jänniteregulaattori pois, koska tälle tehdään eri kokoinen jännite. Ja se on hyvin tärkeä osio, paitsi että laittaa sen kunnolla, niin sitten sen, että ylipäätään laittaa sen. Tässä vähän hölmösti teen itse, koska laitoin ton kulmaliittimen tuohon ensin juotin kiinni, vaikka itse asiassa sanotaan hyvin tarkkaan, sitä ei kannata. Ja nyt mä huomasin sen tässä sitten, että ei hitto, että tämä pitäisi nyt sovittaa tonne, niin mä joudunkin vääntelemään niitä pinnejä vähän ja juottaan tarpeettoman vaikeasti tuosta yläkautta, mutta kyllä se sinne meni, ei sinne hirveästi aikaa tuhrautunut. Sitten tässä pitää mitata, että ei ole oikosulussa. Ja sitten juottaa vielä tuommoinen konkka tuohon vähän suodattamaan sitä jännitesignaalia lähinnä. Ja nyt on periaatteessa tehty kaikki muut, paitsi sitten se kotelon muokkaus. Ja tuossa me rupesin vähän mallailemaan, että mihinköhän sen saisi. Ja mä ajattelin, että mä laitan sen tällä kertaa tuonne yläosaan, kun siihen toiseen mä laitoin alaosaan. Ja mun mielestä se oli ehkä vähän hankala. Ja
tein sitten, porasin pari reikää. Sitä ei nyt näyttänyt, mutta se oli semmoista remelöintiä, koska mulla ei ollut ihan oikein kokoista palaa, niin sitten piti vaan porata pieni reikä ja suurentaa sitä. Ja no, onnistuu se. Ei kauhean esteettistä, mutta onnistuu, eikä sitä ulkoa päästä kukaan näe. Ja epoksilla kiinni se liitin sinne ja sitten juottelin tuosta tolleen yläkautta, yläviistosta. Just sen takia, ettei vedä sitten enää irti siinä vaiheessa, kun rupeaa sovittelemaan sitä koppaa kiinni. Ja ne laitoin kiinni ja sitten panin ton ääniliittimen tosiaan erikseen. Tähän tulee sama piuha kuin NES RGB:hen, joten mulla oli se valmiina jo. Ja sitten ei muuta kuin pannaan koppaa kiinni. En yleensä en näin paljon luottaisi, mutta se oli niin se kiinnitys niin huono, että halusin suoraan kokeilla. Ja se on vaan 4 ruuvia. Suureksi yllätyksekseni se toimi 1:llä. Eli tällainen on 2600 RGB:n asennus.